Luku 6. Psykologisen joustavuuden osa-alueet. Tavoitteena on lisätä psykologista joustavuuttasi. Käytännössä se tarkoittaa seuraavien kuuden joustavuuden osa-alueen harjoittelemista ja vahvistamista. Ajatusten eriyttäminen. Suhteesi ajatuksiin muuttuu, jolloin niillä on paljon vähemmän vaikutusvaltaa sinuun. Kun opit eriyttämään itsesi epämiellyttävistä ajatuksista ja tunteista, ne menettävät kykynsä pelotella, häiritä, huolestuttaa tai stressata sinua. Opit erottamaan itsesi omista itsekriittisistä ja tuomitsevista ajatuksistasi. Tunteiden hyväksyntä. Opettele tekemään tilaa epämiellyttäville tunteille, tuntemuksille ja muistoille sen sijaan, että yrität kaiken aikaa kontrolloida niitä ja kamppailla niitä vastaan. Kun opit kohtaamaan tunteet, voit huomata, että ne häiritsevät sinua vähemmän. Etkä juutu niihin kiinni. Tunteet tulevat ja menevät. Kytkentä nykyhetkeen. Opettelet pitämään mielesi keskipisteessä nykyhetkeä. Kytket itsesi siihen, mitä tapahtuu juuri kyseisellä hetkellä. Opit tarkkaavaisuuden pitämisen siinä, mitä olet tekemässä, sen sijaan, että ajatukset olisivat joko menneisyydessä tai tulevassa. Tarkkailija minä. tutustut minäsi pysyvään osaan. Se on vahva ja viisas osa itsessämme. Se johon hyväksyntä ja kytkentä nykyhetkeen pohjautuvat. Se auttaa muiden joustavuuden osien kehittämistä. Arvot. Mistä välität ja mikä on sinulle tärkeää? Lähtökohta merkitykselliselle elämälle on omien arvojesi kirkastaminen. Arvot heijastavat sitä, mikä on sinulle syvällä sydämessäsi tärkeää? Arvot ovat henkilökohtaisia. Millainen henkilö haluat olla ja mihin haluat elämäsi käyttää? Arvosi näyttävät suunnan elämälle ja motivoivat tekemään tärkeitä muutoksia. Omistautuminen. Vahvistat niitä tekoja, jotka ovat arvojesimukaisia. Elinvoimainen ja rikas elämä rakentuu teoistamme, mutta ei mistä tahansa teoista. Se muotoutuu arvojen suuntaisista teoista ja omistautumisesta niille. Teet niitä yhä uudelleen ja uudelleen, vaikka kuinka usein kokisit takapakkia tai vastoinkäymisiä. Psykologinen joustavuus tarkoittaa kykyä toimia eri tilanteissa tietoisesti, avoimesti ja läsnäolevasti. Se mahdollistaa tarkoituksenmukaisen toiminnan, jota ohjaavat omat arvosi. Vastakohtana on psykologinen jäykkyys tai joustamattomuus. Psykologisen joustavuuden osat. Osa-alue. Ajatusten vaikutusvallan heikentäminen. Joustavuutta olisi osata nähdä ajatukset oman mielen tuotoksina, ei tosiasioina. Valita itse, mitä tekee. Ajatukset eivät ole aina hyviä neuvonantajia. Jäykkyyttä olisi uskoa, että ajatukset kertovat tarkasti, miten asiat todella ovat ja mitä täytyy tehdä. Ajatusten pitäminen aina totena. Osa-alue. Kosketus nykyhetkeen. Joustavuutta olisi pystyä viettämään suuri osa ajasta nykyhetkeen keskittyen, huomata mitä tapahtuu juuri nyt. Jäykkyyttä olisi viettää suurin osa ajasta ajatuksiin vaipuneena tulevaisuutta tai mennyttä miettien. Osa-alue. Hyväksyntä ja tunteiden käsittely. Joustavuutta olisi olla valmis kohtaamaan omat ajatuksensa ja tunteensa ilman pyrkimystä päästä äkkiä eroon niistä, vaikka ei pitäisikään niiden sisällöstä. Jäykkyyttä olisi kamppailla jatkuvasti ajatusten ja tunteiden kanssa pyrkiä kontrolloimaan niitä ja pääsemään niistä eroon keinolla millä hyvänsä. Osa-alue. Minän erottaminen siitä, mitä mieleni kertoo minun olevan. Joustavuutta olisi, että se osa minua, jota kutsun minäksi, tietää mitä ajatuksia mieli tuottaa ja tunnistaa tunteensa, mutta on erillinen niistä. Jäykkyyttä olisi se, että, minä on kaikkien itseä koskevien ajatusten ja tunteiden summa. Minä olen yhtä kuin ne arvioinnit, joita itse teen itsestäni, tai muut ihmiset tekevät minusta. Osa-alue. Arvojen kirkastaminen. Joustavuutta olisi olla selvillä siitä, mille asioille haluaa antaa arvoa ja painoa elämässään. Mikä on itselle tärkeää? Jäykkyyttä olisi tietämättömyys siitä, mitä haluaa elämältään. Ajelehtiminen elämässä, asioiden tekeminen tottumuksesta ja koska niin kuuluu tehdä. Osa-alue. Omistautuminen arvojen mukaisiin tekoihin. Joustavuutta olisi tunnistaa teot, joilla toteuttaa arvojaan käytännössä ja sitoutua toimimaan niiden mukaisesti. Jäykkyyttä olisi epäonnistua niiden asioiden tekemisessä, joista välittää, ja ajan kuluttaminen kaikkeen muuhun. Voit arvioida alustavasti, missä joustavuuden osassa koet eniten kehittämisen tarvetta. Oletko ajatustesi orja? Viihtyykö mielesi eniten menneessä ja tulevaisuudessa ja unohdat nykyhetken? Etkö tiedä, mitä elämältäsi haluat? Miten suhtaudut omiin epämiellyttäviin muistoihin ja miten ne vaikuttavat nykyelämääsi? Pelkäätkö omia negatiivisia tunteitasi? Ja teetkö kaikkesi välttääksesi niitä vai oletko valmis tuntemaan kaikki omat tunteesi? Voitko ohjata elämääsi murheesta ja huolistasi huolimatta vai estävätkö ne sinua elämästä täyttä elämää? Voit arvioida psykologista joustavuuttasi myös elämäntapahtumiisi avulla. Kuinka olet selviytynyt vaikeista kokemuksista ja miten olet niitä käsitellyt? Jos sinulla on menetyksiä, eroja tai suuria takaiskuja, miten selvisit niistä? Saat käsityksen joustavuudestasi myös miettimällä, miten olet saavuttanut vaikeita tavoitteita ponnistelemalla niiden eteen. Mikä auttoi sinua saavuttamaan ne? Entä oletko päässyt eroon jostakin huonosta tavasta, kuten tupakoinnista tai alkoholiongelmasta? tai liiallisesta syömisestä. Miten teit sen? Mitkä asiat auttoivat sinua muutoksissa? Nämä kysymykset auttavat sinua arvioimaan omaa psykologista joustavuuttasi ja sen historiaa. Kannattaa mennä näitä taitoalueita läpi kirjan järjestyksessä. Mutta voit painottaa enemmän niitä alueita, joissa eniten kaipaat vahvistusta. Opiskeltuasi joustavuuden kasvattamista Voit huomata edistymisen seuraavista merkeistä. Ymmärrät, että on normaalia olla välillä onneton ja allapäin, eikä se ole merkki heikkoudesta. Voit tehdä sellaisiakin tekoja, jotka ovat sinulle vaikeita, pelottavia tai aiheuttavat epävarmuutta, jos ne ovat sinulle tärkeitä, arvojen mukaisia. Hyväksyt, että stressioireesi, univaikeudet, väsymys, mielialan lasku, ovat kehosi tapa reagoida paineisiin. Eikä sinun tarvitse hävetä tai yrittää peittää niitä muilta tai esittää pirteämpää kuin olet. Vaikka sinulla on epämiellyttäviä muistoja, ne eivät ohjaa nykyelämääsi, eikä sinun tarvitse koko ajan tietoisesti yrittää unohtaa niitä. Voit kontrolloida ja ohjata elämääsi ilman, että sinun pitäisi kyetä kontrolloimaan negatiivisia ajatuksia ja tunteita. Joustavuus tarkoittaa sellaisiin asioihin panostamista, jotka ovat arvojesi mukaisia, vaikka aiheuttavatkin vaivaa. Se on myös niistä asioista luopumista, jotka eivät ole arvojesi mukaisia, vaikka tuottaisivatkin sinulle välitöntä mielihyvää. Sinulla on suunta elämässä tiedossa, ja toimit sen suunnan mukaisesti, etkä sitä vastaan. Tässä kirjassa ei ole harjoituksia, joiden avulla voisi päästä eroon negatiivisista ajatuksista tai tunteista. Sen sijaan harjoitusten punainen lanka on psykologisen joustavuuden vahvistaminen.